Moi, tänään nyt tekee aivan uuden videon. Ja se tekee Petselle rosetin pampilasta. Ja on täytyy mennä. Uhuu. Ja mennään asiaan. Okei, mä oon yhden rosetin tehnyt. Ja mä näytän miten se tehdään. Eli otetaan pampula. Ja sitten se käännetään näin. Näin. Sitten kun tässä on tällainen, niin sitten se laitetaan, niin se laitetaan tästä, näin. Ja sitten se siitä näin vedetään ja sitten siitä tulee rosetti. Mä otan niitä 2 nyt. Ja koska noista roseteista meni noin hetken, niin video on loppunut. Mitäkää te olette mukana? Ja jotain. Voitkaa kommentoida!